Tää on huono sammakko. 4, 6, 7 sai. Monta teet? Oletteko saanut kaikki? Täytyy merkkaas tohon Mikkonen. 4, 5, 6, 7, 8. Tää on 8. Joka kerta. Meikälän 7. Siellä oli 7. Jani L. 8. 9. Lippuni Juntikka. 7, se oli 8. 9. Mä otan vielä. Ja 2 parasta menee finaaliin. Toi hyvin vahva Hannu. Mä enkä mitään saumaa. Ja Lippo, nyt Mikko pitäis alkaa tsemppaamaan aikaa. Mulla on mitään saumaa. Sauma olet. No niin, valmiina ja käy! Ei tää syöttää mun sammakka. Joko tuli tai? Tää Lippo tuli näin. Onko taas 8? Hallistuu aina. Hannu. Siellä on teidän pelin. 5. 2. 5. 5. Siinä on Jani. 8. Aina. Lippu on ylivoimainen kyllä. 8, 16. 9. Hannu 9, 8. No. Hannu veti ykkösenä. Siis tonne, mistä finaali pari. Ilu, sun pitää ostaa se kahden. Hannu ja Jani L finaalissa. YT nyt. Hei, jumalauta! Jätkä se! Tää on toinen. Voi tiiä aina. Jämätys! Sit merkkaa tohon aina. Ei, kun mulla on niitä tuolla. Niin. Ja käy! Se on mulle. Hei, hei, takas peliin se. No niin, no kaikki aika. Laskekaa Jone, hei. Laskekaa. Älä Ilka päästä ulos, se on sisällä, Se päästä ulos, älä päästä ulos. Se on siis, se kun on sisällä, niin se konna kiinni. Konna kiinni! Hei, nyt on älkää päästäkö sitä ulos sieltä! Älä painetta nappulaa silloin, kun kaikki naput otettu. Tehän pelaat ihan hullu mylliä. On yritystä jotain. Nyt paljon ykä saa. Sijoit pihalle. Kyllä. Seiskalle ei pääse mihinkään. Inka on lähellä jo finaali. Nyt riippuu hanasta. Tasa peli! Teillä on uusinta. Tarvitsi monen laskeen. Tarvitsi totta kai. 1, 2, 3, 4. Eikä elvistellä siellä. 6, 7, 8, 9 ja 10. No niin, käy! Oi, siellä on kuka. Nyt lasketaan. Valmiina paikoilla nyt! Tuo kaksi oli kyllä niin pohjanoteeraa, sit se tilasi toimii. Ei oo, ei oo. Tuo kakkonen oli yksi siellä.
Toi on sun. Okei. Okay. Eli monta. Tää vähän jää tänne jollekin. Miten se äsken merkki? Laitat se Hannulle kun 7. Ei, onks... No mulla oli kuitenkin 7. Paljon Hannu oli? 5. Ai, sori! Niin kun mie katoin, että nyt se kirjoittaa. Sori, sori! Vei se niin nuu. Sieltä tulee 23. Sit se katoi. Yes! Ylivoimainen voittaja, Sammakko mestari! Violetti sieltä. Kuten Sammakko sukistaa lisäpisteen aina. Me voitin kaikki pelit tällä aikaisemmin. Voi olla hyvä.